Tietokoneella voi tarkistaa, onko kirja hyllyssä vai lainassa, tai mitä aineistoa, kirjoja, e-kirjoja, lehtiartikkeleita, verkkodokumentteja jostakin aiheesta on saatavilla. Kirjoista kerrotaan myös kirjastoluokituksen mukainen numero, jonka avulla se löytää kirjaston hyllystä. Tietokoneella voi tarkistaa, onko kirja hyllyssä vai lainassa, tai mitä aineistoa. Tietokoneella voi tarkistaa, onko kirja hyllyssä vai lainassa. Tietokoneella voi tarkistaa, onko kirja hyllyssä vai lainassa, tai mitä. Tai mitä aineistoa, kirjoja, e-kirjoja, lehtiartikkeleita. Tai mitä aineistoa, kirjoja, e-kirjoja, lehtiartikkeleita. Verkkodokumentteja jostakin aiheesta on saatavilla. Lehtiartikkeleita, verkkodokumentteja jostakin aiheesta on saatavilla. Kirjoista kerrotaan myös kirjastoluokituksen mukainen numero, jonka avulla jostakin aiheesta on saatavilla. Kirjoista kerrotaan myös kirjastoluokituksen mukainen numero. Jonka avulla se löytää kirjaston hyllystä. Tietokoneella voi tarkistaa, onko kirja hyllyssä vai lainassa, tai mitä aineistoa, kirjoja, e-kirjoja, lehtiartikkeleita, verkkodokumentteja jostakin aiheesta on saatavilla. Kirjoista kerrotaan myös kirjastoluokituksen mukainen numero, jonka avulla se löytää kirjaston hyllystä. Kirjoista kerrotaan myös kirjastoluokituksen mukainen numero, jonka avulla se löytää kirjaston hyllystä.
Kirjoista kerrotaan myös kirjastoluokituksen mukainen numero, jonka avulla sen löytää kirjaston hyllystä. Kirjoista kerrotaan myös kirjastoluokituksen mukainen numero, jonka avulla